Datatalouden digilompakko tarkoittaa yrityksille, että kaikki saavat samoja rajapintoja silloin, kun pitää vaihtaa todisteita keskenään ilman tarvetta teknisiin integraatioihin näiden välillä. Asiakas hyötyy tästä valtavasti sen takia, että turvallisuus nousee aivan uudelle tasolle. Että nyt on kysymys eurooppalaisesta turvainfrastruktuurista, jossa Suomella on 3 vuoden etumatka. Yhteensä on laskettu, että tämä voisi tuoda bruttokansantuotetasolla 3–6% kasvua. Ja tietenkin tämä kasvu toteutuu yritysten kautta ennen kaikkea. Totta kai julkinen sektori säästää todella paljon rahaa tässä yhteydessä. No minusta on selvää, että näin valtava muutos pitää ilman muuta saada hallitustasolla käsiteltyä niin, että ymmärretään, miten asia, suuri asia on kysymys niin kuin for good for society at large -tasolla, jossa kaikilla vastuullisilla yrityksillä on samalla tavalla vastuu kuin jossakin ympäristön suojelussa.